Hei kaikille! Nyt mä esittelen teille ihanat setit, jotka on helppo pukea aamulla, kun lähtee töihin. Mulla on päälläni tämmönen modaalimateriaalinen mekko. Ja tää on tämmöstä pehmosta, venyvää kangasta, aivan ihanan tuntusta päällä. Ja tähän settiin kuuluu tosiaan tää mekko. Ja sitten tähän kuuluu yläosa ja hame, mut ne mä näytän vähän myöhemmin. Eli katsotaan ensin tämän mekon malli. Mekossa on valekietasun yläosa. Ja tämä kietasun yläosa on tuotu tänne kainalon alle. Eli tämän yläosan kuuluu mennä rinnan päältä. Tässä on pikkasen vajaamittaiset hihat, eli ranteet tulee näkyviin. Poikkileikkaus on vyötärön kapeimmalla kohdalla. Ja sitten tämä helma levenee kevyesti alaspäin, mutta se ei lähde vielä täältä levenemään, vaan se menee vähän alas suorana ja sen jälkeen se levenee. Se ylettyy reippaasti mulla polven alle ja täältä se näyttää täältä selästä, eli se istuu tosi täydellisesti. Ja tosiaan tätä mekkoa on meillä tummansinisenä, kauniina beessin sävyisenä ja mustana. Sitten tähän sarjaan kuuluu tämmönen paita. Tää on tämmönen laatikkomallinen paita, leveähköllä hihalla ja myös hihaan vajaamittainen. Tässä on vähän korkeampi kaulus. Sen voi kerran kääntää ja kuten huomaatte, se kaulus ei ole tiukka. Se ei nappaa tähän kaulaan kiinni. Ja tää paita ylettyy noin lantiolle, vähän tuohon massukan alapuolelle. Ja tosiaan paidasta löytyy myös musta. Nämä kaksi väriä. Sitten tähän paitaan kuuluu hame. Ja tosi kaunis malli myös tässä hameessa. Hameessa on tehty kuminauha tänne sisälle. Jaha, siinä oli joku lanka. Kuminauha tänne sisälle. Se joustaa. Ja tässä on tuotu nämä saumat tähän vähän eteen, joka tekee tosi hyvää vartalolle. Taskut on myös vähän tässä edessä. Ja takaa se hame näyttää tältä. Eli tää on niin kuin aivan ihana settinä. Pukee nää yhteen. Näin. Tai sitten ihan erikseen. Tähän menee housujen ja ihan farkkujen kanssa. Ja tähän voi yhdistää neuleen tai paitsikan. Et ihan oman tilaisuuden mukaan. Ja musta näytti vielä. Katsotaan vähän, miltä nämä setit näyttää.